Haastattelussa meillä täällä Juha Julmala 100 metrin juoksun jälkeen ja pari helppoa kysymystä. Ensin päällimmäiset tunnelmat juoksun jälkeen. Ihan hyvät tunnelmat, että peräseinään ennätystä lähdettiin hakemaan ja päästiin maaliin, niin se oli siinä. Kiva olla täällä ja näyttää esimerkkiä just, että saisi enemmän harrastajia tänne parayleisurheilun pariin, että ei kaikkien tarvitse tavoitella niitä maailman ennätyksiä sille. Hienoa Juha ja onnea peräseinään ennätyksestä. Onko sinulla täällä vielä muita lajeja kisoissa? Pituushyppy on ja sitten kuulla keihäskiekkoja vielä 800 metriä ja 1500. No tätä voi sanoa monipuoliseksi lajitaustaksi. Onnea ja kiitos. Kiitos. Ja naisten 100 metriä ja Noora Koponen haastattelussa. Sitten tunnelmia kisan jälkeen. No satanen vähän. No tuntuu vähän juoksu niin kuin vähän paikallaan, mutta muuten hyvin meni. Hienoa. Millainen tämä poikkeuskesä on ollut sun kannalta? Onko paljon tullut treenattua ja onko kisoja ollut ennen tätä? No kisoja ei ole ollut, mutta treeniä kyllä. Hienoa. Onko kisoissa vielä muita lajeja edessä? Nelonen. Loistavaa. Onnea sinne ja onnea tästä. Kiitos.